Tervetuloa pelastusasemallesi. Olet täällä jumalallisesta määräyksestä, et sattumalta. Henkinen selkeys on rukouksemme ja toivomme sinulle tänään. Rakas ystävä, tämä on tapaamisesi valita elämä tai kuolema. Aloitetaan, kuullaan yhdessä Jumalan toivon ääni. Pyhä Raamattu on Jumalan ääni sinulle. Lue kaikki siitä psalmista 119 ja 2. Timoteukselle 3. Johanneksen evankeliumi on selkeä Jeesuksesta. Hän on luoja, aivan Jumala, Kristus tai Messias, maailman vapahtaja. Joo, luku 1. Roomalaiskirje 8, jakeet 15 ja 28. Matteuksen evankeliumissa on erittäin hyvä uutinen. Kansa, joka istui pimeydessä, näki suuren valon. Jeesus alkoi saarnata ja sanoa, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on käsillä. Matteus luku 4, jakeet 16-17. Kyllä, Jumalan valtakunta on käsillä. Jeesus pakottaa kaikki tulemaan hakemaan armoa ja armoa. Roomalaiskirjeen 1. luvussa julistetaan, en häpeä Kristuksen evankeliumia. Sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Ensin juutalaiselle ja myös kreikkalaiselle. Rakas, Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkea syntiä ja jumalattomuutta vastaan, koska me tukahdutamme totuuden vääryydessä, koska se, mikä Jumalalta voidaan tietää, on ilmeistä. Hän on näyttänyt sen meille. Jumalan näkymättömät asiat maailman luomisesta ovat selvästi nähtävissä, ja ne ymmärretään luoduista asioista, jopa hänen ikuinen voimansa ja jumaluutensa. Joten meillä ei ole tekosyytä, koska kun tunsimme Jumalan, emme ylistäneet häntä Jumalana emmekä olleet kiitollisia. Meistä tuli tyhmiä, kun väitimme olevansa viisaita. Olemme epätoivoisesti eksyksissä synneissämme nykyisessä muodossa. Nyt. Mutta mikä on synti? Tässä on Jumalan ääni vastaamaan. Synti on lain rikkominen. Ja te tiedätte, että hän, Jeesus, ilmestyi ottaakseen pois meidän syntimme, eikä hänessä ole syntiä. 1. Johannes luku 3, jakeet 4-5. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me petämme itsemme, eikä totuus ole meissä. 1. Johdesta luku 1, jae 8. Rakas ystävä, olemme kaikki rikkoneet Jumalan käskyjä ja olleet tottelemattomia palvellessamme vääriä jumalia. Etsimme pahoja haluja epäjumalan palveluksessamme, mikä on kaikkea sellaista, mikä ei hyödytä suhdettamme Jumalaan. Me himoitsemme kaikenlaista moraalitonta perversiota, pornografiaa, haureutta ja aviorikosta, Matteuksen luku 5, jakeet 27-28. Etsimme rahan Jumalaa kiihkeässä ahneudessa. Juoksemme ja omaksumme pahan jännityksen. Me halveksimme pyhää. Me vihaamme ja tapamme toisiamme. Syntimme häiritsee meitä niin paljon, että jätämme huomiotta elävän Jumalan. Kuitenkin, jos tunnustamme nöyrästi syntimme, Jumala on uskollinen ja oikeudenmukainen antamaan syntimme anteeksi. Hän puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Mutta jos sanomme, ettemme ole syntiä tehneet, me teemme hänet valehtelijaksi, eikä hänen sanansa ole meissä. 1. Johannesta luku 1, jakeet. Tarvitsemme kipeästi Jumalan suurta pelastusta, ristiinnaulitun Kristuksen kautta. Hän on Jumalan karitsa, joka yksin otti pois maailman synnin. Tämän elävän todellisuuden täytyy tulla sinulle henkilökohtaiseksi tai teet turhauksesi Jumalan armon elämässäsi. Sinä tuhoudut yksin syntiesi kanssa. Joh luku 1, jae 20. Kuten Adam ja Eeva, valintasi erottavat sinut Jumalan läsnäolosta tänään. Älä joudu uudeksi uhriksi tässä Titanic World-systeemissä ilman Kristusta pelastusveneenä. Markimsa luku 4, jakeet 37 ja 41.
Poikkeuksetta kaikki seisovat Jumalan edessä tuomiossa, olimmepa samaa tai eri mieltä, kuulevat Jumalan äänen hebrealaiskirjeen 9. Älä anna pettää, sinulle on tuomiopäivä. Siellä on ikuinen taivas tai ikuinen tulijärvi. Katso Ilmestyskirja 20. Se on sinun kutsusi. Sinä valitset. Monet ovat nyt ikuisessa piinassa, koska he kieltäytyivät yksin Kristuksessa löydetystä Jumalan armosta. Monet ovat hylänneet Jumalan rakkauden ja iankaikkisen kaupungin, Ilmestys 22. Hänen sanansa sinulle on hyvin selkeä tästä ikuisesta asiasta. Hän ei ole valehtelija, hän oli ja on Emmanuel, Jumala kanssamme. Tavoittele häntä heti. Tänään on pelastuksen päiväsi, 2. korintolaisille luku 6, jae 2. Voit pelastua yksin luottamalla Kristukseen. Muuta ajatteluasi ja käänny synnistäsi. Hylkää kaikki muu hänen vuoksi. Vain syntisi tähden ristiin naulittu Kristus voi antaa anteeksi ja puhdistaa sinut synnistä, koska hän on Jumalan karitsa. Hän yksin otti pois maailman synnin. Taivaallinen Isämme haluaa juuri nyt antaa anteeksi kaikki syntisi Kristuksen kautta. Tämä on Jumalan suurin lahja ja ainoa laillinen ja korvaava uhri syntiesi edestä. Jeesus on ainoa Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Olemme henkisiä rikollisia. Olemme tehneet syntiä Jumalan pyhiä lakeja vastaan. Siksi meidän on oltava valmiita tunnustamaan ja kääntymään pois syntimme. Rom 1:3. Muuten meillä on vain varma ja iankaikkinen tuomio syntiemme takia. Omin voimin ei ole pakoa. Johannes Kastaja varoitti parannuksen tekeviä kantamaan parannuksen arvoista hedelmää. Jumala ei siedä itsepäistä kapinaa tai tahallista tottelemattomuutta. Jeesus kuoli, jotta rikossyytteemme hylättiin taivaan oikeudessa. Kuitenkin hän pysyy pyhänä ja oikeudenmukaisena Jumalana. Todellinen pelastus sisältää enemmän kuin vain tunnustamisen. Herra, anna minulle anteeksi. Hebrealaiskirjeessä julistetaan, että iankaikkinen pelastus annetaan niille, jotka todella tekevät parannuksen ja uskovat yksin Kristukseen. Meidät on kutsuttu rakastamaan ja seuraamaan Jeesusta nyt. Mark luku 12, jakeet 29-31. Matteus luku 16, jakeet 24-26. Teemme tämän yksinkertaisella kuuliaisuudella, joka saa osakseen Jumalan kallisarvoisista lupauksista ja totuudesta, joka löytyy pyhästä Raamatusta, hänen äänestään meille. 2 Piet. Luku 1, Johanneksen luku 15, 2, Timoteus luku 3. Jeesuksesta tuli ikuisen pelastuksen tekijä kaikille, jotka luottavat häneen ja tottelevat häntä. Hebrealaiskirjeen luvussa 5 lukee: Vaikka hän oli poika, hän oppi kuitenkin kuuliaisuuden kärsimiensä kautta. Ja tullessaan täydelliseksi, hänestä tuli iankaikkisen pelastuksen tekijä kaikille, jotka tottelevat häntä. Älkää ymmärtäkö väärin. Jumalan sana opettaa selvästi, että me pelastumme luottamuksesta yksin Kristukseen. Kyllä, usko Jeesukseen on tosiasia. Kuitenkin todellinen usko täytyy osoittaa hänen henkensä johdolla jumalisessa toiminnassa ja rakastavissa asenteissa. Hänen sisällämme olevan armon, pyhän hengen avulla voimme nyt seurata Kristusta päivittäin. Usko, joka ei johda kuuliaisuuteen Herralle, ei ole todellista uskoa. Roomalaiskirje 8, jae 14. Roomalaiskirje 12, jakeet 1-2. Vaikka emme voi millään keinoin tai omatoimisesti puhdistautua synnistä, koska Jeesuksen vuodatettu veri teki sen puolestamme,
Kuitenkin jatkuvan kuuliaisuutemme kautta häntä kohtaan me etsimme ja tunnemme Isämme tosipalvojina hengessä ja totuudessa. Johoa luku 4. Jeesus sanoi, jos todella rakastamme häntä, pitäisimme hänen sanansa ja tottelimme hänen opetuksiaan. Kun päätämme seurata Herraa, saamme hänen voimansa matkaamme varten hänen suurten ja kallisarvoisten lupaustensa kautta. Siten me saamme jumalallisen kyvyn voittaa päivittäin. Jos tunnustat nöyrästi, että tarvitset Jeesuksen pelastavan sinut juuri nyt, tai olet kävellyt pois hänestä menneisyydessä, mutta tänään päätät seurata häntä hänen ehdoillaan, jos pystyt, polvistu nöyrästi Jumalan eteen. Tunnusta syntisi erityisesti. Pyydä häntä antamaan sinulle anteeksi. Psalmi luku 51. On kirjoitettu. Jos tunnustamme syntimme, hän on uskollinen ja vanhurskas, jotta hän antaa syntimme anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Tässä on ensimmäinen askeleesi kuuliaisuuteen. Kerro muille heidän puolestaan ristiinnaulitusta Kristuksesta. Jeesus sanoi, jos te ette tunnusta häntä muiden edessä, hän ei tunnusta teitä Isänsä edessä, joka on taivaassa. Emme saa koskaan hävetä sitä, joka on pelastanut meidät. Kehitä lisäksi läheisyyttä Isäsi kanssa syömällä päivittäin elämän leipää. Pyhää Raamattua. Pyydä Pyhää Henkeä ymmärtämään ja soveltamaan hänen sanaansa, kun luet, opiskelet ja mietit. Ota myös yhteyttä meihin tai toiseen epätäydelliseen uskovien ryhmään, kuten me, jotka ovat täydellisiä Kristuksessa. Sinun täytyy. Paikallisen seurakunnan, johon olet rukoillen yhteydessä, täytyy vilpittömästi luottaa Jumalan sanaan tätä päivää varten. Hebrealaiskirjeen 10. luvussa sanotaan, pitäkäämme lujasti uskomme tunnustamisesta horjumatta, sillä hän on uskollinen, joka on luvannut. Ja katsokaamme toisiamme kiihottaaksemme rakkauteen ja hyviin töihin. Älkäämme hylkääkö kokoontumistamme, niin kuin joillakin on tapana, vaan kehottakaamme toisiamme, ja sitäkin enemmän kuin näette päivän lähestyvän. Hebrealaisista jakeista 27 luku 20-27. Paikallisen seurakuntasi täytyy uskoa Johanneksen luvun 3 mukaan, että sinun täytyy syntyä uudesti Jumalan hengen kautta päästäksesi Jumalan valtakuntaan. Johos luku 3, jae 7. Heidän täytyy uskoa, että todellinen pelastus löytyy jumalaisesta murheesta, joka saa aikaan todellisen parannuksen pelastukseksi. Ei tämän maailman murhe, joka työllistää kuolemaa. 2 korintolaisille luku 7. Ei ole pelastavaa Kristuksen armoa yksin. Tapa lähestyä Isäämme kykyjesi tai henkilökohtaisten ponnistelujen avulla, Johme 14, jae 6, Efesolaiskirje 2, jakeet 8-9. Oletko valmis näkemään seuraavat askeleet Jumalan sanasta, Jumalan tahdon ja tavan mukaan elämässäsi? Jos vastasit kyllä, siirry verkkosivuillemme Kristuksen kasvun perusasiat. Sivustomme on hosannatcif.org. Voit ottaa meihin yhteyttä verkkosivustomme kautta tai sähköpostitse info@hosannatcif.org. Siirry verkkosivuillemme ladataksesi ilmainen todistus kappaleessa nimeltä Covenant Love. Mene vain verkkosivun yläreunassa olevaan valikkoon ja napsauta ilmaiset kappaleet saadaksesi kappaleen ja paljon muuta. Kunnes tapaamme jälleen, annettakoon teille kuninkaamme hämmästyttävä armo ja rauha siunatun Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta.